Mua paholainen vaani joka kulman takana, missä vain mä kuljen kuskin pienet katalaan. Pääni on jotenkin vahingoittunut. En edes muista, kuka olen. Ai. Se on paha. Mua paholainen vaani joka kulman takana. Minne vain mä kuljen on tuo tunne mukana. Kaiken aikaa meni on vaakalaudalla. Ettekö voisi maksaa käteisellä? Niin kuin ennen. Ja milläs pankit sitten eläisivät? Tili on jäädytetty. Mikäs tuo? Se on valvontakamera, mutta se ei toimi. Olet kovin puuhakas nykyisin. Elämäni losi näyttää palanneen. Tunnen itseni voimakkaaksi, koska sinä innoitat minua. Tuo varjo aina auringosta osan piilottaa. Kauneimpiinkin unin siipinensä liihottaa. Koira jää vahtiin. Se syö vain raakaa lihaa. Pidä sitä huolta. Se huolehtii itsestään. Älä yritä taputella. Tai tikat on heitelty. Onko sillä nimi? Hannibal. Mua paholainen vaani joka kulman takana. Puhukaa suomea. Teikäläiset oppivat nopeasti. Ette näytä suomalaiselta. Käsittääkseni tuolla on onneton ihminen. Meidän kai pitäisi auttaa häntä.